Opettajat on ollut oikein mukavia ja rentoja. Opettajat on ollut mukavia. Ne on kaikki erilaisia, mutta että kaikilta oppii paljon uusia ja eri asioita. Tosi mukavia, positiivisia ja ovat auttaneet aina kun apua tarvinnut. Osa opettajat on ollut tosi mukavia, auttavaisia, positiivishenkisiä. Opettajat on auttaneet aina, jos on tarvinnut apua ja ollut hyvin tukena aina noissa opinnoissa. Osao. Kaikki on mahdollista.